paikalle välillä. Yes. No, tervetuloa tähän tiedotustilaisuuteen koskien tulevia EM-karsintaotteluista Suomi-Slovenia, Suomi-San Marino Olympiastadionilla. Slovenia-ottelu, niin kuin varmaan olette huomannut, on kiinnostanut oikein hienosti, että on käytännössä loppuun myynti käytännössä täynnä. Joitakin hajalippuja voi olla vielä saatavilla, kannattaa seurata, että mahtaako niitä löytyä vielä, mutta teknisesti aika lailla rupeaa olemaan ahdasta. San Marino-ottelu tietysti ilahduttaa kovasti myös siinä mielessä, että 25 000 lippua yli on jo mennyt, eli olemme tietysti äärettömän iloisia siitä, että ulkojat ja putista kiinnostaa ja niin, hieno juttu. Molempien ympärillä on kaikenlaista muutakin actionia ja tapahtumaa, kuten jatkot, jotka alkaa kello 15.00 ja paljon muuta, että Palloliiton kanavat kyllä sitten kertoo hyvinkin selkeästi, mitä siellä on, mutta isoa jalkapallofiestaa ollaan pikkuhiljaa lähestymässä. Siihen liittyy tietysti myöskin pelaajat, tämä tuleva joukkue, eli rive, jossa tässä käyt ensin läpi tämän valinnassa. Jes, hyvää iltapäivää kaikille. Saitte listat, näette 26 pelaajaa nimetty joukkueeseen. Ja tässä on vähän loukkaantumishuolia joukkuetta kootessa. Olemme monelle tiedossa jo Robin Luudin ja Leo Väisäsen loukkaantumiset. Ja tosiaan on vähän pidempään poissa. Toivotaan, että kuntoutuminen sujuu mallikkaasti ja ehkä pelaajista olisi vielä näissä karsinoissa käyttöä. Sen lisäksi sanotusta vakiomiehistä on pois Markus Fors. Hänellä oli nilkkavamma, pelasi niitä playoff-pelejä ja kipeällä nilkalla. Ja nyt sitten hänen kanssaan asiasta keskusteltu ja seuraavalta tuli kyllä ihan selvä viesti, että nilkka pitää kuntouttaa. Elikkä hän ei ole mukana. Ja Fredrik Jensen on poissa. Tällainen perhetapahtuma viime keskiviikkona. Saivat tyttären ja hänellä on myös nilkan kanssa ollut ongelmia. Ja päätettiin, että näistä kyseisistä syistä hän jää pois joukkueesta. Joukkueessa yksi ensikertalainen, yksi nimi, Daniel Håkans, puolerengassa. Pelannut vahvasti 8 pelissä, 3 maalia tehnyt. Ja häntä on seurattu jo pidemmän aikaa. Ja siinä on erääseen tapahtumaan hänet valinnut ilman loukkaantumista. Mutta hän on nyt mukana. Ja joo, siinä oikeastaan joukkue. Sitten ehkä joku voi miettiä, että aika paljon tuossa on laitapuolustajia. Jere Urosella oli pohjavamma. Ja sitten Nikolai Alho on vähän sairastellut tuossa lääkekuudilla. Ja asian jotenkin takia, kun pelaajien nykykunto oli vähän kysymysmerkki, niin otettiin näitä pakkeja kautta winbackeja vähän enemmän. Me ollaan nyt pidetty esileiriä pelaajille, joilla kausi on loppunut aikaisemmin, jotta saavat vähän palloa tuntemaan, vähän treeniä. Olen tuossa tiistai, tämä päivä ja huomenna vielä harjoiteltu. Siellä on ollut 12 pelaajaa tästä ryhmästä ja Suosi Anssi liittyy huomenna ryhmään mukaan. Siellä on myös ollut 6-21 pelaajaa. Heillä on myös maaottelut ensi viikolla. Sovittiin Mika Lehtosuvan kanssa, että tästä saadaan tätä kautta hyvä ryhmä, treeniryhmä aikaa. Ja olen oikein tyytyväinen siihen, mitä noissa treeneissä näkynyt. Ja näin. Tuossa oikeastaan tuosta joukkueesta. Ylipäätänsä, jos ajatellaan pelejä vielä, iso pelit edessä ilman muuta. Ja Tippis kertoi, kovasti ollaan saamassa tukea meidän kannattajilta. Iso futistapahtuma tulee varmasti olemaan nämä molemmat pelit. Ja
kannalta lähdetään hakemaan erittäin hyviä pisteitä näistä peleistä. Vähän tulee mieleen se edellinen karsinta. Jos ajatellaan, että silloin kohdattiin ekana Italia, me hävittiin sen, nyt me kohdattiin ekana Tanska vieraissa. Sitten vieraissa edellisessä karsinnassa Armenia otettiin tärkeät pisteet, siellä nyt oli Pohjois-Irlanti vastassa vieraissa, voitettiin. Ja sitten edellisessä karsinnassa kohdattiin Bosnia-Herzegovina, nyt on Slovenia, joka tasoltaan aika lähellä mun mielestä. Taas sitten Bosnia-Herzegovinaa ja sitten edellisessä karsinnassa tuli Liechtenstein sitten sen toinen match tuossa ikkunassa ja nyt meillä on San Marino. Eli jos ajatellaan vastustajan tasoa, niin vähän samaa kaavaa mennään ja lähdetään tietenkin hakemaan toivottavasti sama pistemäärä, mitä silloinkin sitten saatiin aikaan. Jes, mutta tosiaan kovasti tässä on odottanut näitä pelejä. Eli maaliskuun pelit tarkkaan analysoitu ja sieltä löydetty tietyt kehityskohteet ja myös ne vahvuudet. Ja vastustajat on huolehtu skautattu ja mielenkiinnolla odottaa sitten, mikä ryhmä siellä, Slovenian ryhmä tulee meitä vastaan. Vai julkaisu joukko. Hyvä, ennen kysymyksiä, niin täällä on pelaajien puolelta Teemu Kukki. Morjens Teemu. Terve. Näytä lähellä vaikka liikkeen omi kuulumisilla. No joo, ihan hyvät kuulumiset. Että tässä nyt on ollut suht kauan aikaa alkaa jo lomalle. Että on ollut ihan kiva tällä viikolla vähän päästä futiksen pari taas että vähän sama asetelma mulla henkilökohtaisesti kuin silloin siis Bosnia ja Liechtenstein pelissä. Että silloin oli sama juttu, että kaus loppu suht aikaiseen, niin ehti vähän lomalle ja sitten pääsi kevyen jalan peleihin. Toivottavasti menee nämä pelit yhtä hyvin kuin silloin. Että se oli mahtava kesäilta silloin Tampereella. Nyt on tarkoitus, että toivottavasti nyt sitten täällä Olympiastadionilla saataisiin samanlainen fiilis ja samanlainen tulos, niin sehän olisi ihan parasta. Hyvä. Nyt kysymyksiä Rivelle tai Temmelle, olkaa hyvät asialta. Teemu, mikä sulla on sopimustilanne, tämä tilannesopimus neuvottelussa? Niin, no vielä on kesäkuun loppuun asti Norwichin pelaaja, mutta ei, agentti neuvottelee ja itse keskityin vähän lomaa, eten kauheasti ajatellut mitä futisjuttuja, että tuossa on jotain vaihtoehtoja, varmasti tulee lisää jotain vaihtoehtoja, mutta ei ole mitään sen enempää kommentoitavaa, että varmasti tässä kesän mittaan jossain vaiheessa tulee sitten uusi seura minne tästä jatkuu matka, mutta ei ole mitään uutisoitavaa vielä oikeastaan. Teemu, onko sinulla mitään maita tai sarjoja, missä sinä haluaisit vielä pelata urallasi? No, on varmasti moni, tai että katsotaan mitä tulee ja mistä. Et ei minulla mitään sellaista yhtä maata ole, minne ehdottomasti haluaisin, että se on nyt aika paljon tullut jo Euroopan sarjoissa pelautua, että katsotaan mitä tarjouksia sieltä tulee ja sitten tehdään se päätös sen jälkeen, että kyllä niin kuin ihan avoin melkein kaikenlaisille naisille. Mietin yhtään, että se mahdollisuus pelata Euroopan ulkopuolella. Varmasti sekin on niin kuin yksi vaihtoehto, mutta niin kuin sanoin, että katsotaan mitä tarjouksia tuossa tulee. Mitäs Teemu, niin millä mielessä olet seurannut suojelmisen seuran Kotkan menestystä Veikkausliigassa ja mitä mieltä olet Jussi Leppalahden tekemisestä? No joo, siis totta kai näyttää ihan hyvältä, että viimeksi Veikkausliigassa oli kyyti aika kylmää ja tuli aika nopea putoaminen. Nyt on alkukausi alkanut paremmin, että kävin tuossa Kapin peliä kattomassa ja aika... Ei mikään huippumatsi ollut, mutta KTP pääsi jatko. Että totta kai ilolla seuraan, että miten siellä menee. Ja nyt näyttää hyvältä, että totta kai ollaan vielä ihan alkukaudesta. Vielä sielläkin on paljon duunia edes, että jos halutaan säilyä ja saada hyvä sijoitus sarjassa. Onko vielä kysymyksiä Rivelle, Temmelle, Kaavipat? Mikä on Onnin Valakarin tulevaisuus maajoukkueessa, kun taas jää individuoissa joukkueessa? Onnin Valakarin tulevaisuus on vähän sama kuin monen muunkin
jotka nyt ei ole listalla. Eli kyllä se paikka pitää joukkueeseen ansaita. Ja joukkuetta kun kasataan, niin aina mietitään, että millaisia näyttöjä pelaajilla on, minkä tyyppisiä pelaajia tarvitaan, tulevia vastustajia vastaan. Kiva nyt nähdä, että Tommi sai tuossa enemmän vastuuta loppukaudesta. Ja, että kyllähän on tässä listalla mukana edelleen, mutta nyt näet tuossa on aika vahva keskikenttä pelaaja. Ja aina jos pelaajan ottaa mukaan, niin joku sieltä putoaa sitten pois. Ja, mutta ennen kaikkea se tarve määrittää hyvin pitkälle sitten, että pelaajan käyttökelpoinen tässä tilanteessa. Ja, että kyllä tässä on tiivisti seurannut isompaa ryhmää pelaajia ja näihin peleihin valinnan kohdistumaan. Näin pelaa. Mikäs rooli sä oot ajatellut taidaan ja muuta sille debutanttia? Riippuu vähän millä ryhmityksellä pelataan. Et hänhän on pelannut laitaa Wolverhamassa. Erittäin nopea pelaaja. Jos vastaan yksi tilanteesta pääsee ohi, käyttää hyvin molempia jalkoja ja pystyy myös viimeistelemään. Et jos ajatellaan esimerkiksi 4-4-2 ryhmitystä, laita pelaa 4-3-3, laita pelaa jopa 8 paikkaa, mitä hän on pelannut. Keskikenttä pelaaja. Kyllä mä näen hänet lähinnä laita hyökkäin ja laajan liikki. Hyvä, tuleeko vielä kysymyksiä? No, Riveltä vielä nimenomaan liittyen Håkanssiin ja sitten myös Diogo Tomasi, joka Norjaan siirtyy. Norja on varmaan aika monella seuraajalla sille vähän tutkan niin kuin ulkopuolella, niin mitä mielin saat heidän peliesityksiä siellä seurannut? Oikein hyvillä mieleen. Diogo on ottanut vahva aseman joukkueessa. Oman teidän noussut tietynlaisen kulttien hahmoksi kulmasiin seurassa. Omalla persoonallaan ja peliesityksillään. Että tosiaan vahva rooli joukkueessa ja hyviä esityksiä on hänellä. Katsotaan sitten, että minkä verran vastuuta tulee tulevissa peleissä, mutta mielestäni on saanut paikassa joukkueessa. Vielä olisi mahdollista puristaa jotain, mikäli vielä kysymyksiä on. Vielä tulevan, mutta sen verran ensi viikosta, eli joukkue kokoontuu maanantaina ja maanantai-iltapäivä tulee olemaan ensimmäinen tiedotustilaisuus Kalastajatorpalla. Tiistaina jatketaan samassa paikassa, keskiviikkona samassa paikassa ja torstaina sitten Olympiastadionilla, eli tuosta lähtee maajoukkueen viikko, mutta on tietysti muistutettava, että suuri jalkapallopäivä on sunnuntai 11.6., jolloin juhlitaan suomalaista jalkapalloa ja ilmeisesti teilläkin herroilla on merkattuna jotain kalenteriin sinä päivänä. Joo, kyllä, paikan päällä olen seuraamassa Oikon pelaajan otteita ilman muuta ja muutenkin mielenkiintoinen peli tulossa, että valmistiimin kanssa ollaan paikan päällä. Joo, kyllä itsekin ajattelin, että siinä on molemmat entiset seurat Suomesta, niin varmasti on myös itsekin katsomus katsoa sieltä. Kiva fiilis päässä näkee Suomi futista. HJK-KTP. Kyllä, joo, niin molemmat mun seurat täältä. Hyvä, kiitoksia paljon. Puhuttua nyt on lyhyet, on mahdollisuus television puolella tehdä lyhyet tuolla toisella puolella. Kiitoksia, että on hyvä. Kiitos.